tuossa nyt itse asiassa haetaan, on se, että mikseivät pankit noudata hölläkätisempää luototuspolitiikkaa. Tässä keskustelussa ei ole yksistään velalliset syyllisiä. Yhteiskunta on tehnyt monenlaisia sellaisia ratkaisuja, mitkä on vaikuttaneet moneen tilanteeseen. Yritetään kunnissa saada viestejä päättäjillä tästäkin keskustelusta. Tämä ohjelma on Oikeus ja kohtuus tiistaina kello 20. Kun valta vaihtuu, vaihtuvat myös roolit. Näin kävi kreikkalaisen juntan pyövelille. Kun valtasuhteet muuttuivat, hänestä tulikin uhri.